Hyvää huomenta. Toivottavasti olet ehtinyt sinne linjoille kahvikupin tai teemukin kanssa ja olet ehtinyt myöskin istua sinne aloillesi. Tervetuloa mukaan tämän aamun johtamisen espressolle ja tänään meillä on aiheena onnistumisen olosuhteet ja katsotaan vähän, että miten strategia muuttuu teoiksi. Ja jälleen kerran toivoisin, että siellä linjoilla laitatte sieltä keskustelun kautta tiedon, että kuuluu ja näkyy, niin tiedän, että me ei täällä Timon kanssa höpötellä, vaan kahdestaan. Eli tänään studiossa vieraana on Walk the Talkin toimitusjohtaja Timo Matikainen. Timolla on pitkä kokemus henkilöstödatan hyödyntämisestä ja hän on ollut ensimmäisen kerran jo 90-luvun taitteessa kehittämässä henkilöstötyytyväisyyskyselyitä Pohjola-yhtiöissä. Tänään me ei kuitenkaan keskitytä henkilöstökyselyihin, vaan liiketoiminnan johtamisen ja strategioiden toimeenpanon kannalta vielä vaikuttavampaan tapaan käsitellä henkilöstökokemusta. Ja tästä meillä on tänä aamuna kertomassa nyt sitten Timo tarkemmin asiakaskeissin kautta, että mistä oikeastaan on kyse. Mutta hei Timo, kerrotko ensin, että mistä tämä kaikki lähti liikkeelle? Joo, no siis tämä keissi, mistä nyt puhutaan, niin mä oon ollut Olla-arkkitehtien hallituksessa useamman vuoden ja jäin viime keväänä pois sieltä ja siirryin tähän operatiiviselle puolelle uudistamaan toimitusjohtajan kanssa meidän toimintatapoja ja keskeinen tavoite oli nimenomaan tämän onnistumisen olosuhteet toimintamallin käyttöönotto ripeästi kaikissa meidän projekteissa. Ja syy, miksi tämä on, niin se näkyy tuossa kalvossa, Olla-arkkitehtien kalvossakin, että tämä on tosi makea yhtiö, koska me halutaan uudistua, koska tämä toimiala tarvitsee oikeasti merkittävää uudistusta. Koko arvoketjun matkalta, sieltä ihan viranomaisohjausta sinne urakointiin asti ja arkkitehtitoiminta, suunnitteluohjaus siinä välissä, niin on ihan keskeisessä roolissa tämän uudistumisen mahdollistamisessa. Mutta tänään ei puhuta arkkitehtuurista, vaan puhutaan siitä, että miten se uudistuminen tehdään koko henkilöstön näkökulmasta mielekkääksi ja mahdolliseksi niin, että se toteutuu myös siellä meidän projekteissa. Ja jos katsotaan, vähän opiskelen vielä, että tuosta se vaihtuu se kalvo. Et tänään puhutaan siis siitä, että mitä kaikkea seuraa, kun tiedolla johtamisen ja yhteistyön toimintatapoja ajatellaan uusiksi. Ja keissinä on siis Olla-arkkitehdit ja tämä onnistumisen olosuhteet toimintamalli. Olla-arkkitehdit ei ole ensimmäinen keissi, jossa tätä onnistumisen olosuhteet toimintamalli on tehty, vaan mä voin, jos tuossa ajaa aikaa, niin puhun niistä aikaisemmistakin kokemuksista, mutta tämä, mikä on nyt tuoreinta, niin on nyt tänään sitten jaossa. Ja se, mikä tässä on hienoa, niin tämän toimintamallin käyttöönotto niin ei ole tarvinnut vastavirtaa uida. Että heti ensimmäisten kokemusten jälkeen ne palautteet henkilöstöstä oli, että tämä haluttiin ottaa omaksi. Että tämä niin kuin kasvattaa sen työn mielekkyyttä ihan merkittävällä tavalla. Ja tämä koko juttu lähtee liikkeelle siitä, että me ymmärretään henkilöstökokemus jotenkin uudella tavalla. Ja käytännössä tämä ei ole ihan uusi tapa. Tässä on niin kuin kaksi tapaa, miten henkilöstökokemusta kerätään. Ja se, mitä sitä aina yleensä tehdään, niin on tämä työtyytyväisyyskyselyissä kerättävä tieto siitä, että miltä minusta tuntuu. Eli että se ihmisen, työntekijän niin kuin henkilökohtainen kokemus siitä, että mitä nämä väittämät minussa herättää. On kuinka tyytyväinen, kuinka tyytymätön mä olen niin kuin näihin ilmiöihin, joita multa kysytään. Ja tässä on tärkeää tämä anonymiteetti silloin, että se ihmisen persoona on tavallaan turvassa. Mutta se, mistä tänään puhutaan, on sitten toinen tapa kerätä tietoa, koska meidän ihmiset, asiantuntijat on siellä työn keskellä, niin niille kertyy koko ajan havaintoja niistä onnistumisen olosuhteista, että miten ne toteutuu käytännössä. Ja tämä havaintodatan kerääminen, niin kun se ei kerro ihmisestä itsestään, vaan se kertoo meistä teistä ja niiden onnistumisen edellytyksistä, niin ne ei tarvitse mitään anonymiteettisuojaa, vaan ihmiset pystyy tulemaan näkyviksi ja kuuksi omalla nimellään, kun ne jakaa niitä kokemuksia. Ja tämän havaintodatan hyödyntäminen liiketoiminnan ja projektien johtamisessa, niin sillä on todella mielenkiintoisia seurauksia. Ja tästä minulla on tarkoitus tänään puhua. Hyvä. Mä muistutan tähän. Anteeksi? Joo, sano vaan.
Muistutan tähän väliin vielä meidän osallistujia, että kysymykset ja kommentit nyt sitten tässä matkan varrella on erittäin tervetulleita. Eli kun kirjaatte niitä tuonne keskusteluun, niin mä myöskin sieltä poimin niitä ja esitän sitten Timolle. Mutta ole hyvä, Timo, jatka vaan. Mä vielä palaan hetken siihen Olla-arkkitehtien strategiaan. Niin meidän tavoitteena on integroitua hyvin voimakkaasti meidän asiakkaiden, suunnittelukumppaneiden, viranomaisten ja urakoitsijoiden kanssa. Eli että meidän pitää onnistua ja oppia yhdessä. Ja tämä integraatio edellyttää, että meillä olisi myöskin yhteistä ajattelua ja kykyä jakaa yhdessä sitä havaintoja, miten meillä menee, ja tehdä korjaavia toimenpiteitä, jos on jotain ja kun on jotain korjattavaa. Aika useinkin sitä löytyy, sitä kehittämispotentiaalia sieltä. Ja tämä on ihan keskeinen osa sitä strategiaa, että me pystytään havainnoimaan ja yhdessä keskustelemaan siitä työstä, mitä me saadaan aikaiseksi. Sen havaintodatan laadun synnyttämiseksi niin kaikkein tärkein asia on se päämäärätietoisuus. Ja tämä on ollut meidän erityisessä fokuksessa, että näiden projektien aloitukset tehdään erityisen huolella. Että mitä me oikeasti ollaan tavoittelemassa. Ja millaiset mittarit, onnistumisen tunnusmerkit kuvastaa sitä meidän onnistumista. Ja tämä puutteet tai virheelliset tulkinnat päämäärätietoisuudessa niin on keskeinen juurisyy useimmille työelämäongelmille tämän mun usean vuosikymmenen kokemuksen tuloksena. Erilaisessa kirjallisuudessa tämä on tutkittu, niin on jopa sellaisia lukuja, että 70% työyhteisöstä niin ei jaa yhteistä päämäärätietoisuutta. Ja se luku on ihan hurja. Ja mun kokemuksen mukaan se ei välttämättä ole yhtään edes liioittelua. Esimerkiksi meillä Olla-arkkitehdeillä niin semmoinen selkäydin reaktio tulee helposti suunnittelijoille, että jos meillä on tiukka budjetti ja tiukka aikataulu, niin rynnätään suunnittelemaan. On kiire ruveta suunnittelemaan ilman, että pysähdytään miettimään, että miten se suunnittelu kannattaa tehdä, koska meillä on noin niukka budjetti, niin mihin se työaika kannattaisi nyt kohdistaa, jotta me saataisiin asiakkaalle sellainen lopputulos, joka häntä hyödyttäisi mahdollisimman hyvin. Eli niiden vanhojen rutiinien siirtäminen syrjään ja sen ajatteleminen, mitä tässä tavoitellaan ja miten se kannattaa tehdä, niin on relevanttia, jotta me voidaan olla tehokkaita ja tuottavia tässä tekemisessä. Ja varsinkin kun meidän projektit koostuu ei pelkästään Olla-arkkitehdin ihmisistä, vaan meidän alihankkijoiden, yhteistyökumppaneiden ihmisistä ja asiakkaiden ihmisistä, niin eri organisaatioista toisilleen vieraat ihmiset, niin niiden integroituminen tämän yhteisten tavoitteiden äärellä, niin tämä on oikeasti semmoinen keskittymisen paikka. Tosi tärkeä havainto. Tämä on ihan älyttömän tärkeä juttu, ja ilman tämän päämäärätietoisuuden syventämistä niin ei voi syntyä myöskään relevantteja onnistumisen olosuhdekuvauksia. Eli kun niitä päämääriä ja tavoitteita mietitään, niin samalla nousee esiin se, millaiset haasteet estää meitä pääsemästä tuonne. Mikä tästä tekee vaikeaa ja haastavaa? Mitä meidän olisi pystyttävää niin kuin saamaan aikaiseksi, jotta noihin voidaan päästä noihin tavoitteisiin kiinni. Ja silloin käynnistyy se vastaus siihen, että miten toimimalla me voidaan onnistua. Ja ne vastaukset siihen, miten toimimalla, niin on niitä onnistumisen olosuhdekuvauksia. Eli onnistumisen olosuhdekuvaus on yhteisen tahdon ilmaus tämän työyhteisön toiminnasta tai meidän projektin toiminnasta. Se on relevantti nimenomaan meidän tavoitteiden saavuttamiseksi. Se on kuvaus siitä, että miten tässä projektissa me halutaan mahdollistaa toinen toistemme onnistuminen. Se on tietoinen valinta, koska meidän pitää uudistaa toimintatapoja ja uudistaa ajattelua, niin meidän vanhat rutiinit helposti sumentaa sen näkemykset. Niin niitä rutiineja pitää välttää ja pystyä kyseenalaistamaan tuoreilla ja tavoitelähtöisellä ajattelulla, että mitäs jos tänään tehtäisiin tässä hankkeessa toisella tavalla tätä. Tämä on merkittävä havainnoinnin kohde, eli meille jokaiselle projektin jäsenelle semmoinen asia, että jos ei tähän kiinnitä huomiota, niin ne seuraukset meille on tosi ikäviä. Tai kun päinvastoin, kun tämä asia toimii, niin sillä on tosi positiivisia seurauksia meidän kaikkien työn mielekkyydelle. Ja se, että tämä on yhdessä muotoiltu ja yhdessä ymmärretty, niin se synnyttää näille ihmisille sen omistajuuden kokemuksen. Tämä on se, mitä me itse halutaan. Nämä ei tule ulkopuolelta annettuna eikä pakotettuna, vaan tämä on sitä, että
sen projektin jäsenet ottavat itse vastuunsa siitä, että missä olosuhteissa sitä työtä tehdään. Se ei ole kenenkään ulkopuolisen vastuulla, tai niin kuin aikaisemmin on katsottu pääsuunnittelijan suuntaan, että toi ihminen päättää, että miten täällä toimitaan ja mitä tehdään. Okei, se pääsuunnittelijan vastuu on edelleenkin olemassa siellä, mutta tämän toimintamallin avulla se pääsuunnittelija saa koko henkilöstön tuen niiden tavoitteiden saavuttamiseksi. Siellä on monta hyvää asiantuntijaa, monta silmäparia ja korvaparia kuuntelemassa ja havainnoimassa ja näkemässä ja ehdottamassa luovia ratkaisuja silloin, kun meillä on vaikeuksia. Eli voisi sanoa, että kun organisaatioissa paljon tällä hetkellä jotenkin peräänkuulutetaan sitä vastuun ottamista, niin tämä lisää sitä. Tämä mahdollistaa sen. Sä et voi ottaa vastuuta asioista, joita sä et tiedosta. Ja mielenkiintoinen havainto on, kun me ollaan näitä onnistumisen olosuhdekuvauksia tehty, niin ensimmäisen kerran, kun niitä tehdään, niin ne on puutteellisia. Ei nouse siitä ryhmästä kaikkea sitä esille, mitä meidän olisi pitänyt nähdä jo siinä aloitusvaiheessa. Eli tämä, että me kerta toisensa jälkeen siinä aloitusvaiheessa rakennetaan niitä onnistumisen olosuhteita, niin ne täydentyy ne havainnot ja monipuolistuu se ajattelu, että mitä kaikkea tässä pitäisikään nähdä ja ennakoida, mitä meillä on edessä. Että se kyky ennakoida ja ymmärtää ja sitä kautta organisoitua ja sopia asioista, niin on keskeinen osa tätä onnistumisen olosuhdekeskustelua. Ja se, että me kuvataan huolella ne onnistumisen olosuhteet sen tiimin kanssa, niin mahdollistaa sen, että meidän havaintodatan laatu on erittäin hyvällä tasolla. Että jos ne olisi vain otsikkotasolla kuvattu, että on tärkeää sopia vaikka rooleista, niin ei se anna vastausta kysymykseen miten. Vaan se pitää olla se kysymys, miten siinä mukana siinä kuvauksessa, jotta voidaan niin kuin todeta, että ihan oikeasti kun me tehdään niin kuin me halutaan. Tässä on muutama esimerkki, semmoinen geneerinen esimerkki, jotka näyttää toteutuvan useimmissa meidän projekteissa tai käytännössä kaikissa. Ja täältä mä oon jättänyt pois sellaiset bisneskriittiset onnistumisen olosuhdekuvaukset. Mutta eikö nämä on aika, miten sanoisi, itsestään selviä? Että kyllä projektissa pitää olla sellainen ilmapiiri, että siellä pystytään turvallisesti keskustella ihan kaikesta työhön liittyvistä. Se, että miten nämä on sanotettu, niin nämä on nyt data center-projektin sanotuksia. Että tässä on oleellista se, että kukaan ulkopuolinen ei niitä vei sanottaa. Että mä olen ollut mukana näitä keräämässä ja muotoilemassa, mutta mä olen yrittänyt olla ottamatta vastuuta, että ne ei ole tämmöisen ulkopuolisen sanotuksia, vaan edes omia. Yksi semmoinen herkkä asia, mikä tuolla työyhteisössä on, niin tämä osaamattomuudesta keskusteleminen. Ja siinä vaiheessa, kun tiimejä muodostetaan ja katsotaan sitä tavoiteasetantaa ja sitä edessä olevia haasteita, niin meidän pitää pystyä keskustelemaan myös osaamattomuudesta, että hei, tässä nyt tarvitaan sellaisia juttuja, mitä meillä näyttää olevan, että ei kenelläkään ole, että meidän täytyy alihankkijoiden keskuudesta saada sitä sun tätä ja osaamista mukaan, tai sitten meidän täytyy itse ruveta tutkimaan tätä asiaa ja opiskella tämä huolella. Että se avun tarpeen ja osaamattomuuden ja oppimistarpeesta keskusteleminen, se on sosiaalisesti aika herkkää. Ja tässä me tehdään se kipupiste niin kuin normaaliksi. Että se on ihan luontevaa ja helppoa. Ja tämä on yhteinen tahto siellä. Kyllä. Nythän näistä voi helposti ajatella, kun nämä lukee läpi, että no näähän pitäisi olla niin kuin kunnossa joka paikassa. Ja sitten tietysti herää ehkä se mielenkiinto, että no mitä ne oli ne bisneskriittiset asiat, mitä et nyt voinut tässä jakaa, mutta pystytkö antamaan esimerkiksi jostain toisesta projektista tämmöisen esimerkin, minkä tyyppisiä nämä bisneskriittiset asiat on, koska kiinnostavaahan on juuri se, että minkä tyyppisiin asioihin me päästään tämän avulla käsiksi. No siinä edellisessä projektissa niin ensimmäinen hanke oli esimerkiksi ostologistiikan tavoitteiden toteutumiseen liittyvät keskustelut, jotka liittyvät varaston kiertonopeuteen ja toimitustäsmällisyyden tavoitteiden saavuttamiseen. Ja siellä pystyttiin sitten sen oston ja logistiikkatiimin väliseen yhteistyöhön löytämään sellaisia ilmiöitä ja asioita, jotka oleellisesti paranti sitä tavoitteiden saavutettavuutta ja samalla paransi myöskin sitä työn mielekkyyttä, varsinkin siellä varaston puolen työntekijöiden keskuudessa. Joo. Mutta näiden pitäisi olla itsestäänselvyyksiä, mutta
ei kannata olettaa niiden olevan itsestäänselvyyksiä. Totta. Se, että meillä on havainnot siitä, että nämä toteutuu, niin on erittäin palkitsevaa esimerkiksi sille pääsuunnittelijalle, mutta myöskin koko tiimille. Että se, mihin me kiinnitetään huomiota, niin ne asiat jalostuu, kehittyy, ja ne, mihin ei kiinnitetä huomiota, niin ne helposti näivettyy. Ja esimerkiksi tämä tavoitteellisuuden tai toimeksiantojen selkeys, niin se on itsestäänselvä tavoite, mutta ei se itsestäänselvästi toteudu. Ja se, miten näitä arvioidaan sitten, näitä onnistumisen olosuhteita, niin tämä on tärkeä hetki. Eli meillä on asteikkona ei toteudu ja versus toteutuu täysin. Tässä ei puhuta mitään tunteista, ei täällä ole omia mielipiteitä. Mä en kerro yhtään mitään siitä, että mitä mä itse tästä asiasta ajattelen. Mä kerron vaan siitä, että mitä mun havainnot, millaisen arvioinnin ne perustelee. Ja oleellista on sitten nämä havainnot arjesta, jotka auttaa ymmärtää. Jos me katsotaan meidän esimerkiksi asiakaspalautteita tai muita toiminnan mittareita, niin tämä henkilöstön havaintodata on sellaista, joka auttaa ymmärtää sitä mittareiden muutosta. Et muuten ilman tätä henkilöstön havaintodataa sieltä arjen keskeltä, niin meidän on vaikea ymmärtää. Tai esimerkiksi siellä edellisessä Alfmix Oyn ostologistiikan tilanteessa, että se varaston kiertoon liittyvää problematiikkaa tai toimitustäsmällisyyden problematiikkaa, niin ei me ymmärretä niitä syitä, jos ei meillä ole sitä henkilöstön havaintodataa siellä taustalla kertomassa, että miksi meillä on tuolla ollut tuollaisia asioita, jolloin meidän kyky sitten tehdä korjaavia toimenpiteitä suhteessa niihin mittareihin paranee ihan toiselle tolalle. Täällä on Timo hyvä kysymys sulle. Joo. Täällä kysytään sun vinkkiä projektiväsymiseen. Usein julkisilla projekteilla on samankaltaiset tavoitteet vuodesta toiseen. Onko tässä projektipäälliköllä tärkein rooli? Joo. Sitä kutsutaan helposti myös hankehumpaksi. Että sellaisia projekteja, jotka ei tuota aitoa vaikuttavuutta, niin synnyttää niin kuin turhaumaa monissa ihmisissä. Ja tästä hankehumppakeskusteluun en haluaisi nyt aloittaa tässä. Mutta se, että työyhteisöt muuttuu johtajuutensa kaltaiseksi ja se projektipäällikön, sen vetäjän niin kuin kyky synnyttää se merkityksellisyyden kokemus siihen projektiin tai saada se porukka kaivamaan ne merkitykset esiin siitä hankkeesta, niin on tärkeää. Et tuolla arkkitehtitoimiston puolella, niin vaikka autokatosta suunnitellaan, niin sekin on tärkeä suunnittelun kohde. Niitä ei vedetä niin kuin vahvasti hidasta, vaan se aika, mikä siihen käytetään, niin se käytetään aina niin kuin täydestä sydämestä. Ja se on tärkeää siinä arkkitehtuurin laadun kannalta. Kyllä. Mä ajattelisin, että tässä myös sillä päämäärätietoisuudella on merkitys, että käytetään aikaa sen päämäärän miettimiseen yhdessä ja sieltä varmaan usein sitten tulee myös se merkityksellisyys. No, se ei riitä, että se, no palaan tuohon mitä sä sanot, mutta mä väitän, että pelkkä päämäärätietoisuus ei riitä. Se on kaiken lähtökohta, mutta se ei riitä. Että mitä muuta varmasti siihen tarvitaan. Mutta hei, nyt mä palaan tähän tiedon laatuun, eli se havaintodatan uskottavuus on tosi tärkeää, koska se ei jää nyt pelkästään sit sen projektin sisäiseksi dataksi, vaan sitä voidaan käyttää koko yhtiön niin kuin toiminnan niin kuin ohjauksessa ja riskien hallinnassa. Ja silloin on tärkeää, että ihmiset kertoo tuoreista havainnoista ja omista havainnoistaan. Ja jos toinen on kuullut jotain asioita, niin niitä tarinoita ei kerrota, vaan vain omia havaintoja. Ja tämä on tärkeää, että sen takia ne on faktaa, kun meillä tiedetään, että kuka on havainnoinut ja mistä asiasta. Ja kun näissä vastauksissa näkyy nämä havainnoijien nimet, niin nämä ihmiset saa sitten siinä tulkintafoorumilla sen puheenvuoronsa, josta ne voi puhua lisää tästä asiasta. Eli se tulee kaikille silloin yhteisesti ymmärretyksi, mistä tässä ilmiössä on kysymys. Ja se, mikä mä oon huomannut, niin nämä kiitospalautteet, mitä ihmiset kirjaa sinne, niin ne on erityisen lämmittäviä kollegoille. Että se yhteistyön kokemus ja avun antaminen ja ongelmanratkaisussa loistaminen tai luovien juttujen, niin se, että ne kiitospalautteet kertyy tähän onnistumisen olosuhdekuvauksiin, niin ne on todella merkityksellisiä. Mä väittäisin, että ne saattaa olla jopa merkityksellisempiä kuin ne ongelmakuvaukset, koska silloin kun meillä on sitä onnistumisen kokemusta, niin niistä ongelmista keskusteleminenkin on jotenkin luontevaa, ettei se ole pelkästään sitä ongelmien ratkaisua. Mutta tämä datan laatu on tosi tärkeää. Me puhutaan aidoista havainnoista, jotka on ihan itse tehty,
tavalla, ja ne kirjoitetaan tavalla, jotka kollegat pystyy ymmärtämään, että siinä ei saa kirjoittamisessa olla mitään loukkaavaa, tai sitten sua ruvetaan katsoa vähän kierroa, että miksi sä tuolla tavalla sanotat sun viestejäsi. Nämä hyödyt tulee tietysti jo siitä päämäärätietoisuuden vahvistumisessa, mutta se takaisinkytkentä. Tämän yhteisen tilannekuvan rakentaminen siellä projektissa, eli kun me saadaan joku projektin osavaihe tehtyä, niin viimeistään siinä vaiheessa pitää kerätä se data kaikilta niiltä ihmisiltä, jotka on ollut mukana siinä jutussa. Eli se ehjä tilannekuva edellyttää tietoa useasta näkökulmasta ja usean eri mittaridatan mukaan tuomista. Ja ihmisille pitää antaa mahdollisuus tutustua siihen tietoon ennen keskusteluja. Ja koska että kun sä näet ne mittarit ja näet ne meidän havaintodatat, niin sä huomaat, miten nämä rupeaa selittämään toisiaan. Se avautuu se kokonaiskuva uudella tavalla. Ja yksi hienoimmista palautteista on ollut se, että yksi arkkitehti sanoi, että hän ei olisi ikinä voinut kuvitella, että eri rooleissa olevat ihmiset näkevät tämän projektin noin eri lailla. Että meillä on samasta projektista niin asteikon molemmat ääripäät käytössä. Ja sehän on tosi kiinnostava juttu. Esimerkiksi me alihankkijoiden rooli meidän projekteissa, niin meidän pitää aidosti kiinnittää entistä enemmän huomiota heidän olosuhteisiinsa, että miten ne menestyy siellä. Se, että me nähdään nimellä jaettu nämä havainnot, niin se aiheuttaa sen, että tämmöinen fasilitoinnin tarve lähes poistuu. Että ihmiset luontaisesti kiinnittää ensin huomiota niihin onnistumisiin ja kiitoksiin, mitä siellä on, ja sitten siellä on ne ongelmat tulee, ja niistä on luontevaa ottaa puheenvuoroja ihmisten, että ai jaa, Mikko oli tota mieltä ja Jaakko näkee sen näin, ja mistä tässä oikeasti on kysymys. Sitten tulee huomattavaa analyyttistä ja kiinnostavaa siitä dialogista, mitä siellä tapahtuu, ja se johtaa sinne juurisyyden äärelle, jonka jälkeen se ongelmanratkaisun luovuuskin pääsee liikkeelle. Ja nyt kun meillä on ne merkittävät tavoitteet ja me ymmärretään juurisyyt, niin ihmisten kyky joustaa siellä työrooleista ja tuoda uusia ajatuksia, että miten tekemällä me saataisiin tämäkin ongelma ratkaistua, niin nousee tosi uudelle tasolle. Eli tämä nimellä annettujen havaintojen ja tämän monimuotoisen datan mahdollisuus ruokkia ongelmanratkaisua on erittäin arvokas juttu. Ja sitten kun nämä korjaavat toimenpiteet löytyy siinä tiimissä, projektissa, niin ihmisiä tarvitsee motivoida siihen kurinalaisuuteen, että näin toimitaan jatkossa, vaan se on itsestäänselvyys. Että ei me haluta aiheuttaa toisellemme tai itsellemme ongelmia sitten. Me katsotaan kelloa, mutta kyllä me ehditään. Eli meillä ei riitä se, että meillä on kirkas yhteinen päärä, kun lopulta sitten työyhteisöt muuttuu takaisinkytkentässä kaltaisiksi. Eli se, millaista informaatiota me saadaan ja miten siitä keskustellaan, miten sitä tulkitaan, määrittää, että millainen se kollektiivinen yhteinen tietoisuusajattelu oikeastaan tässä projektissa on. Ja ne asiat, joista me ollaan tietoisia, on sellaisia asioita, joista me voidaan myöskin ottaa vastuuta. Ja ne asiat, jotka jää esimerkiksi meidän onnistumisen olosuhdekuvausten ulkopuolelle, että mihin me ei kiinnitetä huomiota, niin ei me niistä oikeastaan oteta silloin kunnolla vastuuta. Ei ainakaan kollektiivisesti, että joku yksilö voi kiinnittää siihen huomiota itsekseen, mutta sulle ei ole sitä ryhmän tukea silloin siinä mukana. Ja tämän takia tämä on tärkeää, että ne onnistumisen olosuhdekuvaukset kaivetaan yhdessä esiin ja mikä tässä on relevanttia ja mihin me kiinnitetään huomiota, koska ne asiat, mitä me kuvataan itsellemme, niin on myöskin ne, joista me halutaan pitää huolta. Ja sen takia, kun sä sanoit, että ne on itsestäänselvyyksiä, ne työyhteisön avoimuus ja rooleista keskusteleminen tai osaamattomuudesta keskusteleminen, niin ei ne ole, jos ei sitä tehdä luontevaksi. Kyllä mä tiedän, että se ei ole itsestäänselvyys organisaatioissa, mutta niin on hyvin helppo ajatella. Eli tiedolla johtamisen vaikuttavuus. Tämä tiedolla johtaminen on semmoinen kuuma peruna ja mä haluaisin, että se tiedon tuottaminen ja yhteinen tulkinta, niin se uudistaa yhteistä tietoisuutta koko henkilöstön kesken, joka sitä yhteistä tavoitetta on tavoittelemassa. Ja tämä on ihan fundamentti silloin, kun me halutaan uudistaa rakentamisen puolella sitä koko arvoketjua, niin meidän pitää ne arvoketjun esi-orrapuolet tuoda sen yhteisen problematiikan ja tavoitteen äärelle ja löytää ne yhdessä menestymisen keinot tässä hiilineutraalisuustavoitteiden saavuttamisessa ja kannattavuusongelmien keskellä painimisessa. Mutta nyt mä sain tämän mahtumaan
tiivistetysti alle puoleen tuntiin. Haluaisitko Ulla kysyä tai tuleeko sinulle jotain viestejä ja kysymyksiä? No, täällä on tullut kommentteja siitä, että havaintoihin perustuvat tutkimukset on luotettavampia, varsinkin jos havaintoja tehdään ympäristöstä, ei omasta käyttäytymisestä. Pitää täysin paikkansa. Ja se tuli kyllä tässä se tuli sun esityksessä kyllä aika hyvin tuolta myös esille. Ja sitten toinen kommentti täällä oli, että samaa mieltä siitä, että tietoisuus siitä, mitä tapahtuu, miten meillä käyttäydytään, on ensimmäinen ja välttämätön askel muutoksen tiellä. No. Tässä on mielenkiintoinen ilmiö. Mä olen saanut urani aikana olla muutamia kertoja uudistamassa myös tuotantoprosesseja, muun muassa hissitehtaan tuotantolinjoja uudistamassa tai valokuitukaapelin valmistusprosesseja uudistamassa. Niin siellä tuotannon äärellä, niin siellä on tuotannon suunnittelijat ja nämä sinikaulustyöntekijät, niin siellä on täysin luontevaa jakaa ja keskustella niistä havainnoista. Että aikanaan Nokia Maileferilläkin jo 90-luvun puolesvälissä, niin meillä oli kahvitila siinä toimiston ja tuotannon välitilassa, ja siellä oli whiteboardi, mihin porukat kirjaili niitä havaintoja, mihin meidän pitäisi kiinnittää huomiota, ja niitä ratkottiin. Ja niistä oli ihan valtava apu siihen tuotannon kehittämisessä. Eli tämä havaintodatan jakaminen, niin tämä on tuolla tuotantopuolella helpompaa, mutta sitten kun tullaan toimistoihin, meidän valkokaulustyöntekijöiden keskuuteen, niin tällaisia metodeja ja käytänteitä niin meillä on yllättävän vähän. Ja tämä on otettu ilolla vastaan nyt kyllä tuolla meidän Olla-arkkitehtien projekteissa. Että meillä on mahdollisuus uudistaa meidän tapaa toimia yhteistyössä meidän kumppaneiden kanssa. Joo, tämä on se metodi, jolla se onnistuu. Joo. No sitten hei, täällä on kysymys myös sulle, että koetko, että ihmiset haluavat harjoitella uusia toimintatapoja? Siis totta kai. Silloin kun ne on mielekkäitä. Et kurinalaisuus esimerkiksi yhteisten toimintatapojen noudattamiseen niin on suoraan suhteessa siihen, että niissä on jotain järkeä. Eli se meidän yhteisten toimintatapojen mielekkyys, niin niiden pitää olla järkeviä. Ja sitten jos ne ei ole, niin niitä pitää vastaan kapinoida ja kehittää parempia. Et se, että aikuiset ihmiset noudattaisivat sellaisia toimintatapoja, joissa ei ole järkeä, niin sehän on niin kuin alistamista tai hulluutta ja turhuutta. Että sellaista ei pitäisi olla. Ikävä kyllä meillä aika paljon on sellaisia asioita, joissa pitäisi olla kritiikki paljon korkeammalla. Joo. Ehkä yksi asia, mikä tässä on oleellista, mitä ei ole mainittu, ja se on ollut Ullalta ja multa tietoinen valinta, niin eihän tällaisen tiedon kerääminen niin onnistu kynällä ja paperilla. Tähän löytyy apuja kyllä. Itse asiassa mun pojan mukana ollut kehittämässä semmoista startuppia, jolla on tehty nämä nimelliset kyselyt ja henkilöstötyytyväisyyskyselyt tosi kustannustehokkaaksi. Mutta tämä ei ole mikään työkaluprojekti. Tässä on ensisijaisesti johtamisjärjestelmän uudistamisesta kysymys. Ja sitten vaan pitää olla joku niksi, jolla kerätään se havaintodata pilveen ja pystytään sitä analytiikkaa edistämään ilman, että ihmiset kuormittuu tästä tiedon keruusta. Ja sitten toinen vielä, mikä mä voisin jakaa, niin on se, että vastaaminen näihin kyselyihin ei ole helppoa eikä nopeata, vaan sille täytyy oikeasti varata aikaa. Ja ihmisten täytyy ajatella, mitä ne haluaa kirjoittaa, miten ne haluaa arvioida niitä onnistumisen olosuhteita. Eli kun helposti mainostetaan, että nyt on kysely, että se menee 5 minuutissa, niin kokemus on, että nämä onnistumisen olosuhdekuvausten kirjaamiseen ihmiselle menee 15 minuutista 45 minuuttia. Ja esimerkiksi tässä viimeisemmässä datakeskushankkeessa, niin sitä havaintodataa niin oli kerty yli 4 sivua täyttä A4. Ja jokainen oli kirjoitettu niin kuin ajatuksella, eikä ne on aidosti merkityksellisiä löydöksiä, ja niillä löydöksillä on ollut tosi merkittävä seuraavien datakeskussuunnitelmien uudistamiseen, ja meidän niin kuin läpimenoajat ja virheettömyystavoitteet on parantunut ihan oleellisesti tämän henkilöstön havaintodatan perusteella, varsinkin kun on tämmöisestä uudesta arkkitehtuurityypistä kysymys. Muistelen, että kerroit tästä ensimmäisestä pilotista, että siellä ihmiset myös koki niin kuin tärkeäksi vastata näihin kyselyihin juuri siitä syystä, että näillä kysymyksillä oli, kyselyillä oli merkitystä ja
niiden pohjalta aidosti tehtiin toimenpiteitä? No sehän se koko juttu juoni on, että tämä ei ole mitään leikkiä ja laulua. Meillä tuolla on Olla-arkkitehdeillä niin omistajat on partnereita ja itse on siellä työn keskellä. Että siellä niin kuin äkkiä semmoiset turhakkeet lentää pois ja saadaan jotain tehoja tilalle. Samoin juttu se edellinen keissi niin on myöskin perheomisteinen yhtiö, jossa on omistaja ja toimitusjohtaja oli siitä, että se kannattavuus ja tuottavuus säilyy siellä. Ja siellä tämä on ollut jo useamman vuoden käytössä, tämä onnistumisen olosuhteet toimintamalli, ja saanut erittäin hyvän palautteen niin myynnin, markkinoinnin kuin sen varaston ja ostologistiikan puolella. Ja myös kenttähenkilöstölle. Ja nyt seuraava, mikä tulee, niin on myöskin perheomisteinen yhtiö. Ja mä oon miettinyt, että onko tämä sattumaa vai onko tässä joku juttu takana, että miksi tämmöiset kasvolliset omistajat niin kuin on ollut ensimmäisiä, jotka on halunnut lähteä tuohon tällaiseen onnistumisen olosuuden toimintamallin käyttöönottoon mukaan. Voi olla, että se on sattumaa, mutta ehkä se ihan kokonaan ole. Että kyllä se hyödyn tavoittelu on tässä se iso juttu. Kyllä. Se onkin hyvä kysymys. Hei, meillä alkaa olla nyt tämä aamukahvin mittainen hetki täynnä ja sieltä varmasti osa jo on ehtineet siirtyä kello 9 alkaviin palavereihin. Lämmin kiitos, että olitte siellä linjoilla mukana. Te voitte laittaa sinne kommentteihin tai sinne keskusteluosioon vielä kommentteja ja kysymyksiä, omia havaintoja. Jälkikäteenkin me käydään niihin ilman muuta sitten minä tai Timo vastaamassa myöhemmin. Ja tosiaan, jos haluatte kuulla vielä vähän tarkemmalla tasolla esimerkiksi tästä Olla-arkkitehtien projektista tai tästä aikaisemmasta pilotista, niin olkaa minuun tai Timoon yhteydessä. Mutta hei, lämmin kiitos Timo, että pääsit aamulla tänne studioon kanssani. Tästä ilosanomaa ilo jakaa kyllä, että mä oon tykännyt nimenomaan tästä onnistumisen olosuhteet toimintamallin käyttöönotosta, kun tämä on niin laajavaikutteinen. Henkilöstö tykkää tästä. Hyvä. Mutta hei, oikein mukavaa päivänjatkoa teille kaikille ja me toivotellaan täältä. Moikka! Työn iloa.